Kato. Aleikki. Tappa räkät tästä paskasta. Tahdun nauruun, koska mä katon näitä. Tää on kiva tämmönen painiminen. No kyllä nautti, kun tätä painaa. Niin. Siellä on aina niin kordeologia ja Ranskan pullokia, että Ranskan pullokin on tiedottaja, että se ilmoittaa, jos joku tulee ja sitten kordeologi menee ja vahtii. Joo. Tara! Tara! Tara, tuu tänne, tule! Tara! Hyvä! Ui, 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 ui. Hyvä, hyvä, hyvä. Ai, kuin hyvä. Taidat saada aika hyvää videoa. Juu. Nyt tulee vähän teitsikin kuvaa sieltä, niin joku tuli sun eteen leikkimään. Sinne menee taas. Sinne taas. Nyt sä voit varmaan lopettaa. Kato, nyt lähti Tara vetää rundiin. Niin, mä pistän vaikka.